Ja olen Kauko Purhonen ja tämän seurakunnan jäseniä ja ajattelin taas vähän kertoa teille tässä nettihartaudessa. Kun meidän vapahtajamme Jeesus usein kertoi asioita vertauksin. Hän kertoi lampaasta, kadonneesta ja hoperahasta ja tuhlaajapojasta. Niin ajattelin tuosta tuhlaajapojasta vähän kertoa. Se on Luukkaan evankeliumi 15. luku ja siitä 11 ja siitä eteenpäin. Minä siitä osaan luen ja osaan kerron. Niin Jeesus kertoi, että isällä oli 2 poikaa. Ja nuorempi poika oli sellainen kaveri, se ei oikein tykännyt niistä maahommista. Mutta vanhempi ahersi kovasti siellä pellolla. Niin se nuorempi sanoi, että isä, anna mulle osuuteni. Ja isä antoi pojalle. Ja poika otti omaisuutensa, rahansa ja lähti ulkomaille ja eli siellä huonoa elämää. Raamattu sanoo pahellista elämää. Mutta eihän se pitkään kestänyt. Paljon oli kaveria ja yhdessä hävitettiin tuo pojan omaisuus. Ja sitten tuli nälänhätäkin siihen maahan. Ja poika oli rahat lopussa ja repalleiset vaatteet ja siellä nälissään. Ja sitten eräs sen maalainen otti hänet sikoja paimentamaan ja hän oli siellä. Ja katsoi, kun sijat söi palkohedelmiä, niitäkään ei ollut hänen lupa ottaa. Ja siellä istui kivellä. Ei Raamattu sano istu kivellä, mutta minä ajattelin, että varmaan hän istui siinä kivellä ja kahtoi, kun sijat syvän nassutteli. Mutta itsellä oli kova nälkä ja paha olla. Ja siinä hän oli, niin Raamattu sanoo 17 jakeesta sitten. Silloin hän meni itsensä ja sanoi, kuinka monella minun isäni palkkalaisilta on yllin kyllin leipää, mutta minä kuolen täällä nälkään. Ja sitten hän sanoi, minä nousen ja menen isäni luo ja sanoi hänelle, isä. Minä olen tehnyt syntiä taivasta vastaan ja sinun edessäsi. En ole enää sen arvoinen, että minua kutsutaan pojaksesi. Tee minut palkkalaiseksi. Niin hän nousi ja lähti isänsä luo. Kun vielä oli kaukana, hänen isänsä näki hänet ja hän tunsi sääliä. Isä juoksi häntä vastaan, sulki hänet sylinsä ja suuteli häntä hellästi. Poika sanoi hänelle, isä, minä olen tehnyt syntiä taivasta vastaan ja sinun edessäsi. En ole enää sen arvoinen, että minua kutsutaan pojaksesi. Mutta isä sanoi palvelijoilleen, tuokaa nopeasti parhaat vaatteet, ja pukekaa heidät niihin, pankaa sormus sormeen, hänen sormeensa ja kenkät hänen jalkansa. Tuokaa syötetty vasikka, teurastakaa ja nyt syödään, iloitaan, sillä tämä minun poikani oli kuollut, mutta heräsi eloon. Hän on kadonnut, mutta on löytynyt. Siinä näemme isän rakkauden ja tämä vertaus koskee meitä Jumalamme, meidän vapahtajamme. Hänellä on paljon anteeksi antamusta meille. Tämä poika ei edes ehtinyt sitä sanovatkaan tässä isälle, että tee palkkalaiseksi, kun isä sanoi, että parhaat vaatteet ja sormus sormeen. Poika suihkuun ja puhtaaksi ja käydään juhlia pitämään.
tämä päätös meille jokaiselle on hyvin tärkeä päätös. Kun ajatellaan, kuinka monet on olleet nuorena uskossa ja olleet seurakunnassa, laulaneet ja soittaneet Jumalan kunniaksi ja Jumalan rauha on ollut sydämessä ja nyt on tuolla jossakin maailman teillä. Maailma on vienyt. Ja Jeesus haluaa kutsua sinut takaisin. Tule pian. Jumala suuressa rakkaudessaan kutsuu sinut. Hän järjestää vielä juhlatkin. Mutta sitten oli toinen poika tuli sieltä pellolta ja kyseli, mikäs juhla täällä nyt on. Palvelijalta kyseli sitä, niin sanoi, että sinun veljesi tuli takaisin. Ja isä otti hänet vastaan. Ja nyt isä teurastutti syöttövasikan ja laittoi juhlat, ja kun sai poikansa vielä takaisin. Ja tämä vähän sen närkästyi, että hänelle ole antanut mitään juhlia kanssa. Isä sanoi, kaikki mikä on minun, niin on myös sinun. Että kyllä sinä voisit käyttää tätä isäomaisuutta. Mutta tämä poika oli vähän katkerana siitä. Mutta täällä 31 jae sitten sanoi, että isä vastasi. Poikani, sinä olet aina ollut minun kanssani. Kaikki mikä on minun on sinun. Mutta pitihän nyt iloita ja riemuita, koska tämä sinun veljesi oli kuollut, se heräsi eloon. Ja on kadonnut ja on jälleen löytynyt. Ja mennään me, ei olla katkeria, jo odotetaan ja rukoillaan, että tulisi takaisin monet nuoretkin ja vanhemmat, jotka on. Tämä maailma on kylmettänyt heidät. Sillä Jeesus odottaa, Jumala odottaa jokaista tulemaan takaisin hänen luokseen. Ja tässä loppuu vielä eräs tapahtuma tuossa, eräs vanha tuttu, niin tapasin tuossa ja taas se sattui tuossa hautausmaalla, kun monasti tulee siinä kävelyä, kuntokävelyä. Siinä yhtä ja toista haasteltiin ja tuli se hänen sukunsa hauta, hän laittoi kynttilä siihen ja siinä. Sitten hän sanoi mulle kaksi, että mitenkä vanha sinä olet? Se tapahtui viime toukokuussa. Minä sanoin, no tästä reilu toista kuukautta, niin jos elää, niin tulee täyteen 86 vuotta. Ja hän sanoi siihen mulle yksi kantaan tokaisin, mitenkä vanhaksi sä meinuut elää? Niin minä huomasin sanovani siinä, että minulla on sopimus Jeesuksen kanssa. Ja hän on luvannut, että hän hoitaa sen ajan ja hän lähettää hakijat. Ja sillä tavalla. Ja minusta tämä on valtava hyvä sopimus. Ja tämä oli. Raamattu puhuu armolahjoista ja tämä on, minä uskon, tämä oli tiedon sanat. Ne tuli minun ulkopuoleltani nuo sanat. Ja minulla on todisesti tuo sopimus, mutta en ole ennen tuossa valossa sitä sanonut. Ja hän lähti siitä sitten kävelemään. Ja minä läksin, matkani oli toiseen suuntaan. Mutta kuule ystäväni, joka tätä kuuntelit ja katselit. Kuule Jeesus tekee näitä sopimuksia.
tämä kuolema, tämä on monelle semmoinen raja, että kun ei tiedä kummalle puolelle sitä joutuu. Mutta kuule, Jeesus tekee sopimuksen, antaa synnit anteeksi, antaa uuden elämän. Ja hän määrää sitten sen hakuajan ja lähettää hakijat. Olisiko parempaa sopimusta ihmisellä tehtävänä? Rukoillaan tässä. Rakas Jeesus. Kiitos Jeesus, että sinä rakastit niin paljon meitä, että menit kuolemaan. Ja ylös nousit. Isä herätti poikansa kuolleesta. Armosta tarjoaa pelastusta. Armosta tarjoaa jokaiselle ihmiselle tätä pelastusta. Ja tätä sopimusta, että hän hoitaa tuon vakavan kysymyksen sinunkin kohdaltasi. Ota vastaan, Jeesus. Parempaa et löydä. Amen. Katsooko hän vielä ikkunastaan vai nähdäkseen yhden eksyneen? Juokseeko hän vielä meitä vastaan, kun tuhlaajan näkee palavan? Lausuuko hän vielä syytetylle? Armahdetaan tänään kahleistaan. Antaako hän puhtaat vaatteet ylle, kun syntinen tulee itkien? Sama vanha ristin puu kaiken ylle kaareutuu. Risti vain ei kestä mikään muu. Ei ole muuta pysyvää, jälkemmekin häviää. Risti vain jäljelle jää. Tietääkö hän, kuinka kaiken tuhlaa? Huomaako sen, kuinka harhailen? Kutsuuko hän silti minut juhlaan? Ja tulla saan kotiin uudestaan. Sama vanha ristin puu kaiken ylle kaareutuu. Risti vain ei kestä mikään muu. Ei ole muuta pysyvää, jälkemmekin häviää. Risti vain jäljelle jää. Sama vanha ristin puu kaiken ylle kaareutuu. Risti vain ei kestä mikään muu. Ei ole muuta pysyvää, jälkemmekin häviää. Risti vain jäljelle jää.